Tuu nyt kattoo vittu tätä meidän leiriä. Tuu kattoo paljon täällä on ötököitä. No täällä ei oo ainakaan yhtään. Kato paljon täällä mun teltan no, tuon välipohja. No kai siellä teltan välikatossa. Koitan nyt tulla, se härski tulee ihan just. Ei meidän... en tuu. No mä katoin kello, niin ei tuu. Tuleehan. No mitä? Meidän pitää lähteä sinne hautille. Heippa. Älä nyt oo kakara. Mikä kakara? No, koitan nyt valmistautua. No eihän mä tässä mulla mene kuin 5 minuuttia. No kato tota meidän leiriä. Onget on kaikki ihan hujahajaa ja... Eniten tämmösen kiiren lähde. Mä oon ollut kalassakin 1,5 tuntia, kun sä oot laannut persehomeet. Kiireestä kaukan. Sulla on aina kiire jo. Ei mulla oo kiire. Mä... Ok, ollaanko kuukausi tässä? No jos härskin saat olen kuukauden tässä, niin kyllä mä mukana. Joo, mä viihtyisin täällä vaikka viikon heittämällä. Täytyy tulla joku kerta varmalla porukalla. Sä et jaksa nousta edes. Älä vittu avo sitä päätä, tai mä oikeesti hermostun sun. No mutta hei, jatketaan tästä taas hyvällä Teamspiritillä eteenpäin. Meillä toi aina toi pieni kinaaminen ja väittely ja asiasta eri mieltä oleminen, niin se kuuluu tähän asiaan. Että yleensä asiat saadaan käsiteltyä hyvinkin nopeasti ja sitten päästään yhdessä jatkaa matkaa kuitenkin, että päästään hommissa eteenpäin. Kuka ajaa tästä? Ei ole mitään väliä. Jos haluat ajaa, saat ajaa, mutta jos ei kiinnosta, niin mäkin voin ajaa. Mäkin voin kyllä ajaa, jos haluatte. Ja syy siihen, miksi mä ajoin taas pois sieltä, niin olin vissiin ainut ajokuntainen meidän porukasta, mutta se nyt ei taas liity tähän millään tavalla. Kato, paskavuus! Joo, paskavuus! Ei, en. Mikä hallusinaatio. Noin. Sehän sarana. En minä uskalla tonne. Mä ensi. Jumalauta. Ja paska huusi keskeltä, ei mitään. Late! Nähdään siellä altilla. Kun tolle tulee niin paljon parempi mieli tolle miehelle, kun se pääsee kakalle. Oikeesti. Pääsee. Miltä vaikuttaa? Tota noin niin. Onko noin hyvä? Aika rajua. Tota noin niin. Voi voi. Ai ai. Mä en uskalta kuin vähän toisella kankulla istua. No helpottaako? No ei. Eikö se tuu? Se metsänvartija tulee tai joku museo paskahuusi. Millä järjellä niinku pysähdytään erämaassa ainuuseen paskahuusiin, jätkäkäy siellä paskalla, niin siihen tulee poliisit. Vuoristopoliisi. Driver's license, do you have that? Yes. No näytän vaikka mun ajokorttia, jos ei tulla oma. Here. This really? Well, this is an old photo. Yeah, it's very old. Okay. You are from Finland? Yes. Yeah. And what are you doing here? We were fishing at Masijoki and now we are heading to Halti. Okay. Yes. Did you get any fish? Some, but I didn't get any. Yeah. We're from the reindeer police here in Finnmark, so I will go and check with my colleague if this is okay. Okay. I will be right back. Yes. Yes. No niin, nyt sulta lähti kohta. Kaikki on, onks tää vanha kuin? Jees!
sä katsoo oikeesti se ja mitä on lavia puttu. Niin. Mähän kerroin sille, että tota noin, et onks okei. Okay. Ai niin, aivan. Looks good. Okay, thank you. Thank you for you. Bye. Have a good trip. Thanks. And good luck fishing. Okay. Bye. Bye. Moi. Menit mun ajok. Selvitti. Kyllä tää itselle ainakin tämmönen. Kun näkee isoja vuoria ja kiiltävä meri siinä, ihan puhdas vesi, niin on semmonen, että arvostan ja mä jaksan ainakin toljottaa tämmösiä maisemia vaan ihan päivät pääksytysten, että tykkään. Oletko sä Huttunen tämmöstä saanut ikinä? Kalaan tultiin, niin Valkamatti meritähden. Heippa! Huiii! No niin, ja katolle. Meillä olisi vielä 77 kilosaa haltille ja täällä me vaan kalastellaan jäämerellä. No kato nyt tätä keliä. Ei me nyt tänään ne kumminkaan lähetä nousee. Tässä vuoria ja ei ole itikkaa ja kalaa ja meritähtiä nousee, niin minkä takia me mennään sinne mettään itseemme kiusaan? Kulaari! Tää on kyllä nyt on ne kuva, että on Keijolla kova kuva. Nyt otetaan se kala. Keijolla on vahva tunne. Kato, kala, kaveri syömään nyt. Näytä. Voitto. Ahti sua anteja. Kato, siellä. Kato! Sieltä niitä tulee, kohtaa vaan. Onko taas? Joo. Irtos myö. Mitäs me saatiin aika? Turska se ei soppaa pois. Siinä on sitten ruotoi. Onko? No, oli niin huono fileeraa. Tää on saatana hyvä. No niin, tää on. Tää on aivan paska laji. Kaikki muu on paskaa paitsi kuusi. Juha, no. Luota ittees, niin sit se joskus se vie nassa. Ei muuten tuu. Kyllä tulee. Jos ei tällä reissulla tuu nyt näissä kalastuspäivinä kalan kalaa, niin katko noi virvelit ja polta nuotiossa kaikki kuvat ja kaikki kerralla. Helppo se on aukoa päätä, kun tulee kala ja toinen ei saa mistään mitään. No on kyllä. Niin. Ihan oikeassa tehdään. Mutta ei me olla edes auottu päätä. Ei ihan hirveästi napostele. Niin, mutta kun ei me olla edes auottu päätä. Sä niin. Itse kierrät sinne, me ollaan vaan kierrän. Me ollaan vaan. Ja vittaa. No. Halu. No, siellä niitä on. No niin, on vittu, mutta kun ei tuu. No. Niin. Tuuks se vittu nyt siitä? Joo. Se sulla ei ollut erälakkia. Siitä se joo. Ei ollut lakkia, ei. Latela luonto kutsuu. Katso Discovery Plusalta.